Water-free-nahan valmistus. Brasilialainen raaka-aine, joka tuli valmiiksi parkittuna, ja ensimmäinen työvaihe oli aukikäyttö, jossa nahat heitettiin rumpuun, käytettiin niin sanotusti auki, koska tässä pakkauksessa ne olivat painuneet ja hieman kuivuneet matkan aikana. Aukikäytön jälkeen nahat pudotettiin vaunuille sekä pinottiin pukeille valumaan. Pinkkauksen jälkeen yleensä seuraavana päivänä nahat siirrettiin vesiprässäykseen, jossa nahasta puristettiin noin 50% vedestä pois. Vesiprässäyksen jälkeen nahat siirtyivät ohennukseen, jossa ohennuspaksuus oli 0,5–0,6 milliä. Ja ohennusvaiheen jälkeen yleensä nahkaerä punnittiin ja värjäysreseptit otettiin koneelta tälle painolle ja tilatulle värille. Punnituksen jälkeen nahat siirtyivät värjäysrumpuihin ja lähtivät värjäysprosessiin, joka koostuu erilaisista pienprosesseista, lähtien neutraloinnista, aniliiniväri, rasvat, joilla säädettiin nahan pehmeyttä. Ja Water-freeissä käytettiin rasvoina kyllästysrasvoja, eli näillä saatiin aikaan veden hylkivyys Water-free-nahkaan. Ja värjäyserän valmistuttua otettiin koepala, kuivattiin ja tarkistettiin värin oikeallisuus. Ja tämän jälkeen nahat pudotettiin alempaan kerrokseen vaunuille. Pudotuksen jälkeen vaunuilta pinkkaan pukeille. Pukituksen jälkeen nahat siirtyivät vaskaukseen eli oikomakoneelle, jossa ne oiottiin. Oikomisen jälkeen nahat ripustettiin kuivaukseen eli hengattiin. Kuivauksen jälkeen nahat siirtyivät kostutukseen eli suihkutettiin kevyt vesisuihku nahkaan, jotta seuraava pehmitys on hellävarainen, ei revi kuituja. Rumpupehmityksen jälkeen nahat pehmitettiin södelneella eli venytettiin nahka auki. Pehmityksen jälkeen nahat joko kuivaohennettiin tai hiottiin paksuuden tasaamiseksi. Leikkauksessa nahat pingotettiin raamiin ja kosteus kuivattiin nahasta ja myöskin pinta-ala lukittiin. Ennen viimeistelyä nahat syrjättiin. Ja nappanahat suihkuvärjettiin värikoneella, pigmenttivärillä ja myöskin sitten lakkakerrokset. Ja silitys valmiille napalle. Yksi erikoisuus oli, että valmiin nahan lihapuolelle painettiin kuviokalvo. Ja valmiit nahat mitattiin elektronisesti ja samalla leimattiin jalkamäärä nahan takakoipeen. Märkäpuolen kehitystoiminta tapahtui koenahkimossa. Valmiin nahan testit tehtiin laboratoriossa. Tässä hankauskestotesti, joka tehtiin kuivalla lapulla hangaten ja toisaalta märällä. Ja Water-freein tärkeä testilaite penetrometri, eli tässä testattiin veden läpäisykykyä. Vaatimus Water-free-nahan penetrometritestille oli 3 tuntia ja 25% kosteutta sai imeä noin.